Moi vaan! Mun nimi on Sara, oon 17 vuotta ja mä opiskelen Saarijärven lukiossa. Mä oon tosi iloinen ja energinen persona ja mä puhun ja nauran tosi paljon. Ehkä joskus vähän liikaakin. Mä harrastan yleisurheilua, tanssia, nyrkkeilyä ja cheerleadingia. Ja laulan ja näyttelen tosi paljon. Ja itse asiassa tää biisi, mikä täällä taustalla soi, on mun laulu. Uusi päivä on yksi mun lempisarjoista, koska siinä kuvataan semmosia tapahtumia, joita voisi tapahtua ihan arkipäivässäkin. Mä sopisin tähän sarjaan sen takia, koska mä oon esiintynyt tosi paljon. Ja tässä saa näyttää oman taiteellisen luonteensa. Joten toivottavasti nähdään.